sitten alkaa sitten karaoke. Me on Evi ja minut tulette tuntemaan. Kun ihmisiä seurailee aina, niin totta kai kiinnostaa, että mitä heidän elämässään on tapahtunut. Onko sulla kankkunen? Ei paha. Ei paha? Ei paha. Nyt tulee kato ensimmäinen nainen. Ja sitten tällä katorataan kirjoittelee sinne sitten kaikenlaista. Ja tuota, niin, mutta tuohon Marilyn Monroe. No ei sillä mitään väliä. Vaikkei jalat toimia, vaikkei kävele, niin sielu viilettää. Tämä on mun elämäni. Mä koitan hallita siitä sen pienen siivun, mihin pystyy vaikuttamaan. On ihana nähdä se, kun ihminen ylittää sen kynnyksen ja uskaltaa laulaa. Kun mä sanoin, että Suomi ei ole ikinä kohdannut mikään niin hyvä asia kuin karaoke. Minä en laula, piste. Syy? Koska mä en osaa laulaa. Jaa, eikä sitä kukaan osaa laulaa.